Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä videolla tutustutaan eri kokoisiin näppäimistöihin ja käydään läpi mitä etua tai mahdollisia rajoitteita näppäimistön koosta voi olla. Samalla esittelyssä meillä on Corsairin tämän kevään uutuusmallit eli täyskokoinen K100 RGB lippulaivamalli, jonka hinta on noin 250 euroa, Tenkeyles K70 RGB TKL Champion Series, jonka hinta noin 150 euroa, ja 60% kokoinen K65 RGB Mini, jonka hinta noin 130 euroa. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Corsairin kanssa, eli tämä video ei ole näiden näppäimistöjen testi tai arvostelu, vaan esittely. Nykypäivänä näppäimistöä ostaessa on runsaasti valinnanvaraa. Eri valmistajilla on tarjolla useita erilaisia malleja, eri kokoisia malleja ja vielä eri kytkimellä varustettuja malleja. Näppäimistö on tärkeä osa tietokonetta ja käytössä koko ajan, joten on tärkeää, että se näppäimistö on hyvä ja käyttöönsä sopiva. Yleisin näppäimistökoko on tämä täyskokoinen, kuten Corsair K100 RGB, jossa on kaikki 105 näppäintä, eli kirjaimet, ylhäällä funktio, eli toimintanäppäimet, nuolet ja muut siirtymisnäppäimet ja oikealla numpad, eli numeronäppäimet. Tässä etuna on, että kaikki tarvittavat näppäimet löytyy suoraan fyysisenä näppäimenä, eikä tarvitse käyttää mitään useamman näppäimen yhdistelmiä. Erityisesti jos tietokoneella tehdään runsaasti taulukkolaskentaa tai maksetaan laskuja, niin tämä numeronäppäimistö on siihen ihan ehdoton. Ainoa haittapuoli on sitten iso koko ja laadukkaammissa näppäimistöissä mahdollisesti korkea hinta. Iso koko voi olla ongelmallinen myös pelaatessa, jos pöytätila on vähän tai hiiren halua lähemmäs ja hiirelle enemmän tilaa. Jos numeronäppäimistölle ei koe olevan tarvetta ja haluaa kompaktimman näppäimistön, niin hyvä kompromissi on TKL eli Tenkeyles-näppäimistö, josta meillä on esimerkkinä tämä Corsairin K70 RGB TKL Champion Series, josta on tiputettu numeronäppäimistö kokonaan pois. Näin säästetään sivuttaissuunnassa pöytätilaa ja saadaan käsiä lähemmäs noin 10-15 senttiä. Samat numerot ja merkit löytyy kuitenkin täältä numeroriviltä. TKL:ssä on edelleen mukana nuolet ja siirtymisnäppäimet, joten niitä ei tarvitse kaivella näppäinyhdistelmien takaa. Ainoa haittapuoli on fyysisen numpadin puute. Kolmantena vaihtoehtona on sitten pieni 60% kokoinen näppäimistö, kuten tämä Corsairin K65 RGB Mini. Siitä on karsittu pois nuolet ja siirtymänäppäimet sekä ylärivistä toimintonäppäimet. Kaikkiin puuttuviin näppäimiin pääsee käsiksi erillisen funktionäppäimen avulla, mutta se vaatii ainakin aluksi opettelua ja keskittymistä ja joidenkin näppäinten tapauksessa kahden käden käyttöä. Parhaiten nämä 60% kokoiset näppäimistöt sopii pelikäyttöön, sillä tuottavassa työssä jatkuva näppäinyhdistelmien käyttö saattaa pidemmän päälle olla melko raskasta. Suurimpana etuna tässä 60% koossa on tosiaan pieni koko. Minimalistinen ulkonäkö, mutta haittana sitten taas monien tärkeiden näppäinten puute ja sen myötä hankalampi käyttö. Kaikissa näissä Corsairin tämän kevään näppäimistöuutuuksissa on käytössä kaksoisruiskuvaletut PBT-muoviset näppäinhatut, nopea Axon-tekniikka näppäinten rekisteröintiin ja RGB-valaistusta saa säädettyä näppäinkohtaisesti. Erikoisominaisuuksina tässä K100 RGB-mallissa on käytössä Corsairin omat optiset OPX-kytkimet, makrokytkimet, äänenvoimakkuuden säätörulla ja IQ-ohjauspyörä, jolla saa ohjattua muun muassa taustavalaistusta, mediantoistoa ja siihen saa myös ohjelmoitua omia toimintoja. K70 RGB TKL Champion Seriesin nimi tulee tästä takaa löytyvästä tournament-kytkimestä, jolla taustavalaistus vaihtuu yksiväriseksi ja staattiseksi ja kytkee pois päältä kaikki makrot. Käytössä on Cherryn kytkimet, ylhäältä löytyy alumiininen rulla äänenvoimakkuuden säätöön ja näppäimet mediatoistoon. K65 RGB Mini on varustettu myös Cherry MX-kytkimillä, ja tää on kuten kuvasta näkyy, ilman mitään ylimääräistä, ja tässä se olennaisin juttu on tää pieni koko. Semmoinen katsaus tällä kertaa erikokoisiin näppäimistöihin ja Corsairin tämän vuoden uutuusmalleihin. Jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukku, ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava, jos et ole vielä tilannut. Kiitos! Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Kuten kuvasta näkyy, ilman mitään ylimääräistä. Tässä on tää oleellinen juttu, tää pieni koko.